seuraava chapter. Hurry, friends. Fifth chapter, Dawn. 0.A0063 is just ahead. Okei, niin mä se nyt sinne. Nyt tulee sitten tämmösiä sanoja tietysti. Oh, on aika pitkiä nyt, mutta ne ei niin vaikea. Ottaa pois. Siinä sydänhermoni. Paper bag has cut. Yes. Ei vaan must pull. Oh, yes. Yes. Hyvä, on hyvä. Yes. Cha cha. Mambo. Polka. IV. Uu. Sydän on hermanni. This must be the car. Kyllä on hienoa. Sydän. Let's hurry. Vum. Se ei lähti autolla ajelemaan. Samalla aikaa voi ampua muita. Badass. You! Mikä tää ei oo? Vielä ainakaan mikään bossi. Mä oon, on tää varmaan. No niin. Saimme sen. Yes. Lauseet on aika epiin. Come on, bro. Tomis. Hei, Tomas. Ui, se oli lähellä. Loppe. Ei. Button nose. Sinne meni se pikkunolis. Remember, there's no such thing as a second chance. James saa tän aina tuon. Se ei ollut mikään bossi. Epä. Taas tämä. Ei se sai mut. Sen olisi
Oli puolet mennyt tästä. Sama musiikki koko ajan. No niin, en sanonut tätä. Oho, mitä? Game over. Mitä? The game over. Aha, game over. Näin kohta. No niin, nyt tulee. Too bad. You're better off that way. Hidas. No niin. Sydän. Let's go. What has changed? Prepare yourself, Goldman. So this is Goldman's headquarters. Ayon. Can't be. You're. I've been waiting for this time to come. You have no future. Either I give you, or the Emperor will. Either way. Your fate is in our hands. Oh. Mikä on paussi, mutta... Nyt tiedä, mikä on sitä posta. Mennään liittiä. Mitä? Et oo tosissas. Olen tarkkana. On your walk. Attack the magician once you have it all. Sitä on vaikee. Kid, yes. Melkein. Tavallis. Yes. Melkein boss. Mikä se tulee? Yes. No, you're not. Yes! Se oli siinä. Only man himself can control its fate. You're nothing!
niin siinä oli chapter 5 tällä kertaa. Nähdään seuraavalla kerralla. Ja no, katsotaan nyt konsittikaan. Jo, 2 coins, okei. Okay. Tää oli tällä kertaa tämä. Nähdään seuraavalla chapter 6, joka on viimeinen. Moro!